Okei. Mennäänkö biolla päällä? No katsotaan paljon, että tulee jengi ääkyä. No. I'll camp a bit. Munitioni. Ne köhii. Onko toi katolla? Minkä katolla? Kuoliks ne sinne? On siellä, kaksi äijää täällä. Hyvä, toinen. Sait sen ne molemmat. Hyvä. Tuu sä pois, mä päivystän sitä kaveria tässä. Mä tarviin kyllä se pleittipukki, jos... Tossahan se. Vittu! Tää tulee pressissä, pressissä tulee, varo. Missä se on? Katon. Mä heitin sinne snapin. Heitin. Katolle. Mä tapan sen tähän. You got gas inbound. Safe zone relocated. No sen pömpelin takan, tossa noin, se on ton takan. Mä en enää voi hiilaa. Missä siis on pömpeli? Siis tää keskijutun takana oli. Aa. Oi vittu. Juoksee tuolla, koski tonne. Kauni, mei, hyökkää, hyvä. Wallbangi. Ja nehän paukutti sen koko ajan tossa. Koko ajan. Sit lähtee käyttää koiraa, niin.